Eka viikko yläasteella on ollut kiva, mutta tosi monet opettajat on tosi tiukkoja tai sitten ne vaan hokee niitä samoja juttuja. Ja sit tauot ja sit kaikki ruokekset, niin mä oon siellä aika yksin, koska mun kaikki muut kaverit on eri luokilla. Niin sit mulla ei koskaan kavereita. Mä haluaisin olla näyttelijä sen takia, koska se on musta kivaa ja sillä mä saan ilmastua itteeni. Miten tää nyt liittyy ilmastonmuutokseen yhtään mitenkään? What? I'm a dreamer, but I'm not the only one. Tänne mun kotiin. Tää on mun koti! Tässä on mun sosiaaliset vanhemmat. Moi Nikke. Kun täällä oikein hytkyttelee, niin hyvä tulee. Niin kuin näin. Oi. Kun sun muu! Mä en ala. Mä lähden pois. Mullainen saatanan koira tulee tänne ja vie mun luut täältä. Nähdään!